No niin, ja hyvää päivää kaikille. Tervetuloa jälleen kerran ohjelmistotuotantokurssin luennolle, tällä kertaa 10. viikon luennolle. Ja aloitan lyhyesti mainitsemalla siitä, että tosiaan viime viikolla kuuntelitte kesäkurssin uusintaa johtuen siitä, että mulle tuli lyhyellä varoitusajalla 2 päivän työkeikka Helsinkiin, joten tämä videon tekeminen viime viikolla oli jonkun verran haasteellista. No, joka tapauksessa se video, minkä te näitte, oli tämän vuoden kesäkuulta, eli ette te mitään Urho Kaleva Kekkosen aikaista uusintaa ole nähneet, joten toivottavasti pysyitte tai saitte siitä irti sen, mitä viime viikon asialla, tai mitä viime viikon asiana oikeastaan oli. Toisena tiedotteena meillä on tällä kurssilla mahdollisuus muutamassa lisäprojektissa kerätä viikkotehtäväpisteitä, jos teiltä on kurssin alkupuolelta jäänyt niitä saamatta. Yksi tällainen projekti, joka liittyy meidän uuteen suunnitteilla olevaan yleisökurssiin, Elements of UI-kurssiin, on nyt saatavilla. Käykää tiedotteesta katsomassa tarkemmat ohjeet, jos se kiinnostaa teitä, haluatte tälle kurssille viikkotehtäväpisteet tai vaihtoehtoisesti vaikka ihan vain ylimääräisiä opintopisteitä, niin laittakaa Kari Pyykölle sähköpostia. Hän lisää teidät testikurssin käyttäjiksi ja pääsette sitten kokeilemaan sitä. Ja kurssi on tosiaan meidän osaston omaa tuotantoa. Se on suunniteltu FITEC ICT lukiolaiskäyttöön ja se on tosiaan meidän oma sisäinen kehitysprojekti, joten jos te haluatte mennä sinne ihan oikeasti testaamaan ihan oikeita juttua, niin se on nyt mahdollista. Tälle kurssille saatte siitä kompensaationa viikkotehtäväpisteitä, jotka lasketaan suoraan vaan ton muun pistekertymän päälle. Tietysti maksimipistemäärä on edelleen maksimipistemäärä, mutta joka tapauksessa ne pisteet korvaa kaikkea, mitä teiltä on aikaisemmin saattanut jäädä saamatta. Mutta se siitä. Mennään tämän viikon ensimmäiseen kalvoon. Eli tosiaan luento 10 ja tällä kertaa, kuten tässä toisessa periodissa, me jatkamme näiden laajempien, isompien teemojen ja kokonaisuuksien parissa. Tarkoituksena on tosiaan se, että kun ekassa periodissa käytiin läpi yksityiskohtia ja sellaisia yleisiä juttuja, että mitä ohjelmistotuotanto ylipäänsä on, miten me voimme ideoita mallintaa paperille UML:llä, niin tässä toisessa periodissa me käsitellään laajempia kokonaisuuksia, isompia teemoja, joista teille tulee viimeistään maisterivaiheessa kokonaan erillisiä kursseja, mikäli te tietotekniikan pääaineopiskelija olette. Ja tietenkään tämän viikon luento ei tee siinä minkäänlaista poikkeusta. Eli tänään puhumme ohjelmistoarkkitehtuurista, konfiguraatiohallinnasta, muusta tällaisesta, mikä liittyy siihen, että kun meillä alkaa olemaan niitä palikoita, moduuleja, komponentteja, niin miten niitä hallinnoidaan ja miten niistä rakennellaan aina tuotteita ja mikä vaikuttaa siihen, että mitä millekin asiakkaalle tarjotaan. Tällä luennolla me siis edelleen puhutaan vähän suunnittelusta, mutta lähdetään jo menemään tuohon toteutuksen puolelle. Tuo alempi palkki, tuotteen ja versiohallinta, liittyy läheisesti tähän asiaan. Eli kun me suunnitellaan jotain, me varmasti suunnitellaan myös se, että miten me hyödynnetään sitä jatkossa. Miten me hoidetaan version hallintaa esimerkiksi, tai ylläpitotapauksessa, miten me huolehditaan siitä, että jos me hankitaan uusi asiakas, niin minkälaisen version hän siitä ohjelmasta saa. Tai jos me tehdään uusia featureja, niin mihin versioihin se lisätään. Jos joku tilaa sen ohjelman uutena tai me laitetaan vai deployataan vaikka App Storeen päivitetty versio saataville, niin mistä moduulien versioista se rakennetaan sen takia. Koska meillähän voi olla pieleen menneitä prototyyppejä, ideoita, keskeneräisiä asioita tai tuotteenhallinnassa ylipäänsä meillä voi olla sellainenkin lähestymistapa, että meillä on yksi pien ydin, jonka ympärille sitten kasataan ominaisuuksia. Mutta lähtökohtaisesti tämä tuotteenhallinta ja versiohallinta siinä vaiheessa, kun me tehdään ylläpidon aikana
tämmöistä product line lähestymistä tai ajattelumallia tai tehdään vähän räätälöintiä uusille asiakkaille, niin miten niitä versioita hallitaan, niin tähän päästään vasta sen jälkeen, kun me on ensin mietitty sitä, että miten me oikeasti meinattiin se ohjelma tehdä. Meillä on asiakasvaatimukset, meillä on alustavaatimukset, meillä on käyttövaatimukset, käyttökokemusvaatimukset, muut, mutta miten me oikeasti se softa tehdään. Ja se on osa, jota sanotaan ohjelmistoarkkitehtuuriksi ja sen määrittelyksi. Eli käytännössä ohjelmisto ja arkkitehtuuri ja sen suunnittelu. Me on aikaisemmin mainittu sana tällä kurssilla. Siinä yhteydessä puhuttiin siitä, että ohjelmisto ja kun ohjelmistoja kun suunnitellaan, niin se on vähän niin kuin talon tekemistä. Että talostakin on erilaisia piirustuksia, erilaisia näkymiä, suunnitelmia, miten se talon pitäisi toimia silloin, kun se ohjelmiston on tarkoitus, tai siis se talon on tarkoitus olla valmis. Ohjelmistojen tapauksessa meillä on vähän samanlaisia asioita, meillä on erilaisia näkymiä siihen ohjelmaan. UML-kaavioistahan te tiedätte, että erilaisia tapoja määritellä ominaisuuksia löytyy useita, mutta se ei vielä kuitenkaan kerro sitä koko totuutta. Miten me esimerkiksi käytännössä tehdään se ohjelma? Kännykkä-apin tapauksessa meillä voi olla front-endinä pelkkä yksinkertainen pikakuvake, tai toi appi, joka kun, jota kun painetaan, niin se lähettää meidät HTML5-kanvaksen päällä pyörivään SaaS-ohjelmaan, ja kaikki tapahtuu käytännössä palvelimen päässä. Tai meillä voi olla ohjelma, joka ladataan kaikki 500 megaa, 2 gigaa, mitä nyt ikinä onkaan, 50 gigaa, jos kyseessä on AAA-peli PC-koneelle. Ladataan siihen nimenomaan sen laitteeseen. Ja jos tehdään jotain, mikä vaatii monin peli ominaisuuksia, niin silloin tarvitaan verkkoyhteyttä. Mutta jos pelataan yksin peliä, niin sillä ei ole mitään väliä. Eli käytännössä kaksi tapaa toteuttaa sama asia. Joko tehdään pikakuvake, joka ottaa suoraan yhteyden palvelimeen, missä päässä kaikki tapahtuu. Tai vaihtoehtoisesti tehdään yksi monoliittinen ohjelma, joka vaan ladataan kännykkään tai päätelaitteeseen. Käyttäjä, te tai minä, ei periaatteessa huomata minkäänlaista eroa siinä, miten se homma on toteutettu. Me painetaan nappia, odotetaan hetki. Peli lähtee käyntiin tai appi lähtee käyntiin, me tehdään jotain juttuja, tallenna ja lopeta, ja se oli siinä. Käyttökokemus oli ihan samanlainen, mutta se alla oleva arkkitehtuuri todennäköisesti vaihtelee sen mukaan, miten me halutaan sitä ohjelmaa ylläpitää, jatkokehittää, jaella ja niin päin pois. Eli käytännössä tämän takia, kun puhutaan ohjelmistoarkkitehtuurista, niin puhutaan meillä ohjelmistosuunnittelussa niistä isoista linjoista tai strategisista valinnoista sen kanssa, miten se ohjelma aiotaan toteuttaa. Toisaalta taas, jos me tehdään sellaista softaa, jota on tarkoitus laittaa pyörimään jossain pienessä suljetussa verkossa. Meillä on palvelin, sitten meillä on pari käyttösoftaa täällä, vaikka mahdollisesti jotain automaatiotyövälineitä, logistiikkapuolta, muuta tällaista varastokirjanpitoa, ylläpitoa, niin me saatetaan myös lähteä liikkeelle siitä, että meillä on joku olemassa oleva tietovarasto, meidän pitää pystyä sitä käyttämään, ja me tehdään tällainen ja tällainen softa sen päälle. Tai sitten vaihtoehtoisesti meillä on olemassa oleva informaatio tallennettuna johonkin muotoon, joten tietysti meidän kannattaa tehdä sellainen softa, joka hyödyntää sitä olemassa olevaa dataa. Eli näitä arkkitehtuurin määritelmiä on, tai tapoja, mistä me lähdetään liikkeelle, on muutamia. Ja tällä luennolla niistä nyt käydään osa läpi, että te olette ainakin nimenä joskus kuullut niitä. Eli käytännössä, jos me katsotaan tätä kuvaa, mikä nyt on parin luennon ajan ollut poissa, niin sen sijaan, että me puhuttaisiin analyyttisesta arkkitehtuurista, me aletaan siirtymään tämmöiseen käytännön toteutuksen suuntaan. Eli jos me mainitaan jotain, tehdään joku tietty palvelu, määritellään joku tietty rajapinta, määritellään joku tietty komponentti, niin siinä tapauksessa se komponentti on kutakuinkin se sama, minkä koodari kodaisi teille sitten projektissa.
Eli käytännössä me ollaan siinä pisteessä, että nyt niin kun tarkoituksena olisi ruveta suunnittelemaan asioita jo käytännöllisestä lähtökohdasta ja näkökulmasta. Tietenkin, koska tämä on ensimmäisen vuoden kurssi, niin ei voida edellyttää, että teillä olisi kyvykkyyttä tai osaamista, aikaisempaa kokemusta niin paljon, että te pystyisitte tekemään niin kuin jossain projektityössä tai muussa vielä kauhean yksityiskohtaisia tai detailipitoisia suunnitelmia. Mutta tarkoituksena on kuitenkin se, että te ymmärrätte sen konseptin, jotta te pystytte jatkossa sitten työskentelemään tällaisten asioiden ja vaikkapa arkkitehtuurisuunnitelmien parissa. Eli käytännössä ohjelmistoarkkitehtuuri lähtee näinkin yksinkertaisesta kuvasta. Eli aluksi me määritellään se tuote, mitä me asiakkaalle halutaan tehdä. Ja se on se analyyttinen arkkitehtuuri. Se nyt tulee suunnilleen täällä. Tai oikeastaan se on vähän näissä molemmissa, jos ihan tarkkoja ollaan. Eli me määritellään se, että mitä se meidän ohjelma pitäisi tehdä, millä alustalla, missä se tulee toimimaan, kuka sitä tulee käyttämään, niin päin pois. No tietysti kun me valitaan se alusta, niin jossain alustoissa me joudutaan ottamaan käyttöön tietyt ohjelmointityökalut. Tai on fiksumpaa käyttää jotain tiettyä ohjelmointikieltä kuin toista. Esimerkiksi jos me tehdään Apple-vehkeelle jotain, niin Applella on omia hyvin tehokkaita työvälineitä, mutta ikävä kyllä ne käyttää sellaisia ohjelmointikieliä, joita ei oikeasti käytetä millään muulla alustalla. Toisaalta taas, jos me ei käytetä sitä ohjelmointikieltä, niin me saadaan ehkä vähän heikkotehoisempia ohjelmia, mutta sitten taas, jos meidän ohjelmistotalo ei varsinaisesti päätyönään tai ainoana työnään tee Apple-juttuja, niin meillä ei niitä Object-C ja Swift-koodareita ihan hirvittävän montaa välttämättä ole. Mutta joka tapauksessa arkkitehtuurisuunnittelussa aletaan miettimään sitä, että miten se jako komponentteihin ja rajapintoihin oikeasti tehdään. Eli mitä työkaluja meillä on, minkä frameworkin päälle me rakennetaan se sivusto, jos minkään. Web-ohjelmissa, web-saiteissa, palvelusivustoilla, tällaisilla. Tämä monesti on jo niin kuin yksi rajaava tekijä. Mikä tietokanta me valitaan, mikä sovellus tai tämmöinen niin kuin development framework me valitaan. Jos me tehdään on Rails-juttuja, niin se on hyvin erinäköinen kuin Django tai muut vastaavat frameworkit, millä pystytään tekemään verkkosivuja, interaktiivisia palveluja ja muita. Mutta se kuitenkin määrittelee meille jo sen, että minkälaisia moduuleja tai komponentteja siihen meidän työhön tulee. Eli käytännössä, jos me tässä keskimmäisessä kuvassa arkkitehtuurisuunnittelussa päätetään se, että minkälainen perusarkkitehtuuri meillä on. Onko meillä yksi softa, monoliittinen softa, joka asennetaan erikseen jokaiseen kännykkään tai pöytäkoneeseen tai johon, niin jokaiselle asiakkaalle erikseen, vai jaetaanko sitä verkon yli, vai onko se verkkopalvelu, joka on saavutettavissa jotain kautta, onko se nippu mikropalveluja, joita vaan potkitaan kontainereja käyntiin sitä myötä, kun asiakkaita sattuu paikan päälle tai se asiakkaat sattuu jotain ominaisuutta tarvitsemaan. Ne on näitä yleisen tason suunnitelmia. Ja sitten lopulta, kun mennään kohti yksityiskohtia, niin meidän pitää varmastikin määritellä myös se, että mitä informaatiota me liikutellaan. Miten vaikkapa Ruby on Rails frameworkilla tehdään tällainen sivusto. Mitä käyttö- ja kehitysympäristöjä siihen voidaan kytkeä, mikä tietokanta siihen laitetaan kiinni, mitä siihen tietokantaan laitetaan, minkälaisia näkymiä siinä on, mitä niihin määritellään, mitä kontrollereja tai tämmöisiä niin kuin tapahtumaskriptejä siihen toteutetaan, mitä informaatiota niille välitetään, mitkä ominaisuudet tallennetaan ylös mihinkin. Ja siinä tapauksessa puhutaan jo hyvin yksityiskohtaisesta suunnittelusta. Eli jos me tällä määrittelyllä saadaan aikaiseksi niitä yleisen tason UML-kaavioita, niin arkkitehtuurisuunnittelussa on enempi tai vähempi kyse siitä, että minkälainen kehitys
filosofia me valitaan, miten sen ohjelman on tarkoitus toimia, mitä tapahtuu palvelimella, mitä tapahtuu klientin päässä, mikä on informaatiota, mitä informaatiota on missäkin ja mihin se itse asiassa tallennetaan. Ja lopulta yksityiskohtaisessa suunnitelmassa, miten se oikeasti toimii. Mistä me päästään käsiksi siihen cloudiin, tai johon me tuupataan dataa sisään tai otetaan ulos. Jos me käytetään mikropalveluarkkitehtuuria, niin mitä palveluja meillä on, miten ne välittää tietoa toisilleen, missä ne kontainerit sijaitsee, joita potkitaan käyntiin aina sitä mukaan, kun asiakas jotain tietoa tarvitsee. No, joka tapauksessa lähdetään ihan perusasioista. Me halutaan suunnitella ohjelmistolle arkkitehtuuri. Tai me halutaan määritellä se, että miten se ohjelma tehdään. Me tässä vaiheessa nyt suunnilleen tiedetään, mitä asiakas tarvitsee, mitä se voisi osata, niin päin pois. Eli se ensimmäinen vaihe on tehty. Jos me halutaan tehdä hyvä suunnitelma, niin tietysti meidän pitää aloittaa sillä, että me valitaan joku arkkitehtuurimalli. Eli kuten sanottu, jos me tehdään mobiilisoftaa, me varmaan valitaan joku mobiiliohjelmille sopiva arkkitehtuurimalli. Oli se sitten se, että meillä on pikakuvake tai täysappi, tai meillä on jotain hajautettuja palveluja siellä täällä. Ja se, että meillä on pikakuvake-appi, joka vaan lähettää meidät jonnekin verkkosaitille, mikä HTML5-containerissa pyörittää jokaiselle käyttäjälle sitä softaa, niin se ei vielä kerro muuta kuin sen, että sillä tavalla asiakas pääsee kiinni siihen järjestelmään. Mitä siellä järjestelmän sisällä tapahtuu? Onko siellä yksi monoliittinen palvelin, useita monoliittisia palvelimia, onko siellä virtualisointia, onko siellä tietokantaa, jos on, mikä on missäkin, mitä komponentteja, moduuleja meillä on, että ne voi vaihtaa tietoa keskenään ja kommunikoida toisilleen. No joka tapauksessa, eli mikä arkkitehtuuri me halutaan, mitä komponentteja meillä on ja myös se, että miten se kokonaisuus kasataan. Miten me hallinnoidaan sitä kehityksen aikaista evoluutiota, miten me hallitaan sitä, että jos me halutaan muuttaa jotain palikkaa tai vaihtoehtoisesti räätälöidä eri asiakasryhmille erilaisia versioita, jos ei muuta, niin ihan vaan kokeillaksemme erilaisia toimintatapojen onnistuneisuutta. Mikä olisi paras tapa toteuttaa joku palvelu tai juttu? Niin tällaisien asioiden etukäteen miettiminen. No tietysti modulaarisuudessa, kun meillä on ajatuksena varmasti myös se, että kuten aiemmin esimerkkinä tai analogiana käytetty auton moottori. Meillä on kokonaisuus, joka tekee asioita. Kun sinne laitetaan bensaa sisään ja se on kiinni sopivassa rungossa, niin se menee eteenpäin se koko vehje. Siinä on osia, yksittäisiä komponentteja, jotka yksinään ei tee mitään muuta kuin makaa pöydällä, mutta kun ne laitetaan toisiinsa kiinni, niin niistä saadaan toimiva kokonaisuus. Vastaavasti ohjelmistopuolella käytetään ihan samaa ajattelutapaa. Meillä on komponentit tai moduulit, jotka ylläpidettävyyden, korjattavuuden ja muutettavuuden vuoksi määritellään tiettyinä osakokonaisuuksina, joita voidaan yksi kerrallaan valmistaa, testata, edelleen kehittää. Ja kun kaikki laitetaan kiinni toisiinsa, niin asioita pitäisi tapahtua. No, joka tapauksessa, kun me tehdään suunnittelu siitä, että mitä moduuleja siihen tulee, niin totta kai me silloin määritellään, mitä rajapintoja siinä ohjelmassa on. Miten nämä viestii keskenään? No, komponentit itsessään, eli mitä nämä eri palikat on, mitä mikäkin tekee, mikä vastaa mistäkin, saako jonkun kehitysympäristön mukana, mikä otetaan standardikirjastosta, mitä tehdään itse, mikä tulee jonkun niin kuin palveluntarjoajan vehkeistä, Amazonin pilvestä, mitä sieltä saa suoraan, että ei tarvitse itse kodata. Toisaalta taas, jos me tarvitaan aito satunnaisluku, niin mistä me se otetaan? Koodataanko me itse se komponentti, luotetaanko me, sanotaanko nyt vaikka Pythonin random moduuliin, vai
pyydetäänkö me jonkun palvelimen Unix-systeemistä järjestelmäkutsulla satunnaislukua, ja siitä sitten, että miten se toteutetaan, ja se määrittelee tietysti sen, että minkälainen komponentti me tarvitaan, mikä se rajapinta on. Jos me käytetään järjestelmäpalveluja, niin silloin meillä sen ohjelman pitää päästä käsiksi järjestelmälle lähetettyihin kutsuihin. 99,9% tapauksista tämähän on aivan järkyttävä huono idea, mutta kuitenkin se on mahdollista tehdä niin, jos välttämättä haluaa. Normaalistihan järkevämpää olisi kutsua sen ohjelman tai ohjelmakehitykseen käytetyn ympäristön satunnaisgeneraattoria, joka sitten todennäköisesti siellä kaukana jossain kutsuu sitä järjestelmän omaa satunnaislukugeneraattoria, mutta tämä nyt on taas asia, mikä karkaa tietojen käsittelytieteiden puolelle. Joka tapauksessa sen lisäksi tietorakenteet, eli mitä informaatiota, minkälaisia datagrammeja, asioita, tietokantamerkintöjä, muita systeemissä pitää liikkua. Tai vaikkapa jos tullaan vähän lähemmäs nykypäivää jostakin 80-90-luvun asioista, minkälaisia jotain JSON-objekteja, muita vastaavia palikoita se vehje pyörittelee. Ja mitä on integroituna mihinkin, koska se saattaa määritellä hyvin paljon siitä, että esimerkiksi tietoliikenneoptimoinnista tai datan käsittelyn nopeudesta. No, tässä tietysti palataan hetkeksi näihin asioihin, eli kun me määritellään sitä, että mitä moduuleja meillä on, mitä rajapintoja meillä on, mikä on se oikea työkalu, työväline, mitä me käytetään, mitä ominaisuuksia sieltä tulee, mitä vaatimuksia sieltä saadaan, niin samalla me tietysti joudutaan huomioimaan se, että miten me halutaan tämän meidän systeemi ylipäänsä toimiva. Tuossa jo mainitsin, että se on massiivinen tietoturvaongelma, jos me lasketaan asiakas softa suoraan käyttämään palvelimen järjestelmäkutsuja. Todennäköisesti siitä tulee virhe ja se ei tule koskaan toimimaan. Tietysti jos te olette itse se firma omistaja ja te konfaatte itse omat palvelimenne, niin tehän saatte tehdä siitä niin tietoturvallisen kuin haluatte. Mutta noin lähtökohtaisesti ei välttämättä kannata sellaisia järjestelmiä tehdä. Oli mikä tahansa tilanne, niin se on kuitenkin asia, mikä määräytyy siitä, että minkälaiset tietoturvavaatimukset teillä on. Jos teillä on saavutettavuusvaatimuksia, niin silloin teidän varmaankin pitää tehdä se softa siten, tai se arkkitehtuuri siten, että se ohjelma lähtee käyntiin ja tekee offline-tilassa jotain järkevää silloin, kun nettiyhteys ei ole saatavilla. Tai vaihtoehtoisesti luotettavuusominaisuuksia, eli jos teidän yhteys siihen palveluun katkee hetkellisesti tai tapahtuu jotain muuta, niin se ohjelma ei mene täysin pieleen. Se käyttää vaikkapa journaloitua kirjoitusta tai jotain muuta vastaavaa toimenpidettä, jolloin se tieto siihen tietokantaan tai tallennettaviin tietoihin ei lisätä tai tallenneta mitään sellaista, jota ei ole jo kokonaan etukäteen kerätty tuohon journalidatagrammina odottavien muutosten puskuriin. Tämmöisiä pieniä asioita, jotka kuitenkin hyvin nopeasti vaikuttaa siihen, miten luotettavasti se softa toimii. Ja jos te valitsette arkkitehtuuria ja olette harkitsemassa sen nimenomaan sen vaikkapa kahden vaiheella, että teettekö te kännykkäapin, joka lataa sen koko roskan puhelimeen, vai pikapuakeapin, jolloin teidät vähän niin kuin piilon vieressä siirretään jonnekin nettipalvelimelle teitä varten luotua käyttämään teitä varten luotua sessiota tai jotain niiden välimallia, että tyhmät assetit on teidän mobiililaitteessanne, mutta kaikki toiminnallisuus tapahtuu ainoastaan, jos te olette kytkettynä verkkoon. Suurin osa MMO-peleistähän toimii tällä tavalla. Jos te olette joskus pelannut WoWia silleensä, että te olette katkenut nettiyhteys kesken sen session, niin se, että hän ette alkuun huomaa, että mitä on tapahtunut. Asiat vaan lopettaa reagoimasta, ja vaikka te miten hakkaatte sitä lammasta kirveellä, niin se ei suostu kuolemaan. Sen takia, koska se vahinko ei enää rekisteröidy minnekään, koska se palvelin ei kuittaa, että näin on tapahtunut.
Mutta te hetken aikaa voitte sitä lammasta hakata kirveellä sen takia, koska ne kaikki assetit sen lampaan hakkaamiseen on siellä teidän päässä, kun laitetta. Mutta kaikki toiminnallisuus on serverin päässä. Toisaalta taas teillähän voisi olla sellainenkin ratkaisu, että teillä ei ole mitään palvelinta. Peer-to-peer-verkko. Se on tavallisimmin käytetty ehkä jossakin Darknetin jutuissa tai ihan vaan varettamiseen, jos ei nyt välttämättä halua laittomia aseita tai huumeita ostaa. Niin joka tapauksessa silloin teillä ei ole mitään palvelinta. Kaikki päätteet tai nodet on täysin kykeneviä toimimaan yksinään vaikka yhden koneen verkossa, mutta ne jakaa resursseja keskenään. Eli käytännössä mikä on sitten se paras arkkitehtuuri? No teidän hankkeessa se todennäköisesti määräytyy siitä, että mitä toiminnallisia ja ei-toiminnallisia vaatimuksia siinä teidän tekemässä projektissanne on. No joka tapauksessa tähän liittyy nippu peruskäsitteitä, jotka nyt tässä mainitaan. Kannattaa tietysti huomata se, että tämä on yllättäen hyvin pitkälti sama asia, joka tulee vastaan myös olio-ohjelmoinnissa, koska oliopohjainen suunnittelu, komponentteihin ja moduleihin jako on itse asiassa aika lailla sama idea, mutta pienemmässä mittakaavassa. No, tietysti arkkitehtuuri, rakenne, jolla voidaan lisätä järjestelmän käsitteellistä yhdenmukaisuutta, on ehkä monimutkaisin mahdollinen tapa selittää se asia. Eli käytännössä mikä on se suunnittelun lähtökohta? Mistä palvelut tulee? Mitä moduuleja tehdään? Mikä ominaisuus, toiminnallisuus, kyky siinä järjestelmässä on missäkin? No meillä voi olla jotain suunnittelumalleja, design patterneja, jotka on tällaisia niin kuin parhaita käytänteitä tai toimivaksi todettuja tapoja hoitaa asioita. Niitä nyt on määriteltynä eri asioille, oli se sitten moduleihin jako tai arkkitehtuurin jako tai tietokantasuunnittelu tai oikeastaan ihan useampikin erilainen asia. Käytännössä tarkoittaa siis sitä, että rengasta ei kannata keksiä uudestaan, jos te tiedätte jonkun mallin toimivan tai teille opetetaan joku suunnittelumalli tai joku työkalu ajaa teitä kohti tiettyä ohjelmistoarkkitehtuuria. Herran Jumala, käyttäkää sitä lähestymistapaa. Se on sen takia olemassa, koska se on ollut kaikista näppärin tapa toteuttaa se asia. Tai jos se teidän tapauksessa ei ole näppärä tapa toteuttaa sitä, niin silloin te käytätte väärää työkalua. Älkää yrittäkö kuvainnollisesti meloa vesiputousta alhaalta ylöspäin, koska siitä ei tule yhtään mitään. Ja nyt en siis tarkoita prosessimallia, vaan ihan oikeaa vesiputousta. Eli käytännössä, jos te ette saa tuommoista hyväksi havaittua suunnittelumallia toimimaan, niin silloin teillä on käytössä arkkitehtuurimallia toimimaan, niin silloin teillä on käytössä väärä työkalu tai te yritätte ratkaista sitä ongelmaa jollain väärällä tavalla. No, muita juttuja. No, modulaarisuus, osittaminen. Eli jos meillä on vaikea ongelma tai meillä on monimutkaisia työvaiheita, niin tietysti kun me jaetaan se ongelma osiin, niin me tehdään sitä hallittavampi. Me tehdään sitä ohjelmasta myös ylläpidettävämpi sen takia, koska jos meillä on joku palikka, mikä toimii huonosti, niin toivon mukaan me vaihdetaan pelkästään se palikka. Ja kaikki on sen jälkeen taas kunnossa. Siihen liittyen voidaan puhua myös toiminnallisesta riippumattomuudesta, kohesion pitämisestä korkeana ja kytkeytyneisyyden pitämisestä matalana. Eli cohesion and coupling. Tämä ei välttämättä teille tarkoita tässä vaiheessa vielä yhtään mitään, mutta tämä on oliosuunnittelussa, olio-ohjelmoinnissa keskeinen konsepti. Eli kohesio tarkoittaa sitä, että meillä ei ole sellaista niin kuin jumala-oliota tai jumala-objektia, joka ratkaisee kaikki ongelmat, mitä siinä ohjelmassa koskaan on ollut. Korkea kohesio tarkoittaa sitä, että siinä yhdessä komponentissa on kaikki ominaisuudet, tieto ja kyky, millä se ratkaisee nimenomaan sen ongelman ja vain ja ainoastaan yhden ongelman tai toiminnallisuuden, mistä se vastaa. Eli käytännössä, jos meillä on
komponentti, joka vastaa viestin tallentamisesta pilveen. Tai viestin tallentamisesta ja lataamiseen, tai pilveen menevän datan käsittelystä. Niin se vastaa vain ja ainoastaan siitä käsittelystä. Ei muotoilusta, ei oikoluvusta, ei verkkoyhteyden tilan tarkastamisesta, ei välttämättä edes myöskään verkkoyhteyden muodostamisesta, vaan vain ja ainoastaan siitä, että se juttelee sen pilven kanssa ja huolehtii, että asiat on synkassa, jos kaikki muu toimii. Kohesion lisäksi toinen keskeinen asia on kytkeytyneisyys, eli coupling. Se tarkoittaa sitä, että miten itsenäisiä ne oliot tai objektit on. Eli jos kuvainnollisesti yksi palikka otetaan irti, niin miten iso osa siitä ohjelmasta menee rikki? Jos vastaus on ei mikään muu osa, niin onneksi olkoon, olette tehneet helvetin hyvän olio-ohjelmointi harjoitustyön tai jonkunlaisen olio-ohjelmointiin perustuvan työkalun. Mutta todennäköisesti teillä on jotain, mikä on kytkeytynyt kiinni siihen silleensä, että jos te muutatte palikasta A jotain, niin palikassa B menee jotain rikki sen takia, koska se kutsuu jotain tai tekee jotain älytöntä. Tai voi ylikirjoittaa jotain informaatiota tai käyttää suoraan toisen komponentin sisäistä osaa tai muuta vastaa. Tai siis ton toisen luokan objektin sisäistä muuttujaa sen käsittelyfunktion ohi tai jotain muuta vastaavaa. Nämähän ei ole tietysti tarkoituksella tehtyjä ongelmia, mutta jos teillä on epämääräinen määritelmä, niin se teidän lopputuloksenne tulee olemaan semmoinen sekalainen pallo sontaa. Ja sen seurauksena teillä on sellaisia purkka- ja kuminauhavirityksiä se koko ohjelmanne täynnä. Jos näin on, niin silloin teillä on korkea kytkeytyneisyystaso. Eli yhden palikan muuttaminen vaikuttaa kaikkeen muuhun. Tätähän ei tietysti pitäisi olla. Ja arkkitehtuurisuunnittelulla sillä, että mikä komponentti on missäkin ja mistä mikäkin asia vastaa. Tarkoituksena olisi huolehtia siitä, että kytkeytyneisyyteen liittyviä ongelmia ei tulisi. Jos haluatte Python puolella ohjelmoinnin perusteiden osaamistasolla kokeilla, minkälaista on korkean kytkeytyneisyystason kanssa olevat ongelmat, niin tehkääpä huviksenne joku isompi koodi, missä ei ole mitään muuta kuin globaaleja muuttujia. Ja koittakaa tehdä muutaman for loopin tai katkaisuehdon jälkeen ymmärrätte, minkä takia esimerkiksi globaalien muuttujien käyttäminen on aivan järkyttävä huono idea. Mutta sitten kun siihen lisätään vielä erilaisia näkyvyystasoja ja luokkien periytymisiä ja tällaisia, niin aletaan olla siinä, että sillä tasolla, missä puhutaan tuosta objektien ja komponenttien keskinäisestä kytkeytyneisyystasosta. No, anyway. Sen lisäksi tietysti, no, jos te teette suunnitelmia, niin ajatuksena varmastikin on se, että te ensin piirrätte tai laitatte pöydälle sen, mitä te tiedätte valmiiksi. Kun teillä on niitä suunnitelmia tai jos teillä on suunnitelmia, mitä informaatiota te saatte siitä? Jos teillä on työkalut tai ympäristö tai kehitysohjelmistot, frameworkit valittuna, mitä tietoja, ominaisuuksia te saatte niistä? Ja sen jälkeen rupeatte värittämään niitä väliinjääviä tyhjiä reikiä sillensä, että te toivon mukaan pääsette kohti tarkempaa ja tarkempaa lopputulosta. No tietysti jossain vaiheessa te varmasti sitä kehitystyötä huomaatte, että tämä meidän alkuperäinen idea oli oikean suuntainen, mutta se on nyttemmin täyttynyt muutoksilla, lisäyksillä, korjauksilla, säätämisellä. Ja viimeistään ylläpitovaiheessa te joudutte todennäköisesti katselemaan niitä purkkavirityksiä, koska tärkeintähän on aina saada se ohjelma pysymään kasassa, ainakin bisneksen kannalta. Rikkinäisellä ohjelmalla kukaan ei tee yhtään mitään. Joten te ennemmin tai myöhemmin törmäätte tuollaiseen konseptiin kuin refaktorointi. Eli käytännössä tehdään sama komponentti, mutta yksinkertaisemmin. Speksit on muuttunut,
ajan mittaan siihen on tullut muutoksia, täydennyksiä, korjauksia, voi olla ihan teknisiäkin asioita. Niin yksinkertainen asia, että kehitysympäristö on vihdoinkin oppinut käyttämään UTF-8 merkkitaulukkoa ja ymmärtää ääkkösiä, joten niitä miljoonaa eri testiä, että onko tekstissä A, niin ruotsalainen O, Ä tai Ö, ei enää tarvita, joten refaktoroidaan ne osat koodista pois. Koska ne todennäköisesti tulee sotkemaan jotain jossain vaiheessa, varsinkin kun ne on koodia tai komponentteja, joilla ei enää tehdä mitään. Se koodi yksinkertaistetaan, simplifoidaan vastaamaan sellaista nykyhetkeä ja sellaista koodia, mikä me tarvitaan tähän versioon, eikä sitä muokkauksen muokkausta, joka on peruja siitä alkuperäisestä työvälineestä. Jos teillä on korkea kohesio ja matala kytkeytyneisyystaso, niin refaktorointihan on simppeliä. Otatte sen yhden luokan auki, katsotte sieltä menetelmät, muut metodit, alifunktiot, mitä kieltä nyt käytättekään läpi. Deletoitte kaiken sellaisen pois, mikä on tarpeettoman monimutkaista tai sisältää ylimääräistä sekoilua ja kirjoitatte sen yksinkertaisemmin uudelleen. Tietysti jos te ette osaa tehdä sitä yksinkertaisemmin, niin sitten sitä ei varmaan kannata ruveta tekemään, mutta ajan mittaan te tuutte huomaamaan, että kun teille kertyy ohjelmointin osaamista, niin kaikki vanha koodi rupeaa näyttämään vähän kämäseltä. Ja ylipäänsä suunnitteluvaiheessa lähdette jo vähän ehkä miettimään sitä, että mitä mikäkin objekti voisi tehdä. Tähän palaa hetken päästä uudelleen. Onko kyseessä rajapinta, onko kyseessä järjestelmätoiminto, tallennus, muuta, jotta pääsitte eteenpäin siitä, että mitä eri noita toimintoja se nimenomainen komponentti todennäköisesti tulee pitämään sisällä. Eli käytännössä lähtökohtaisesti tämäkään ei ole mitään niin kuin rakettitiedettä. Tämä on ohjelmistotekniikkaa. Ja ajatuksena on siis se, että te edelleenkin, vaikka te teette hyvin yksityiskohtaisia suunnitelmia, niin tavoitteena on edelleen se, että kaikki teidän tiimissä tietää, mitä me ollaan tekemässä, minkälaisia kokonaisuuksia me rakennetaan, mitä me halutaan siltä softalta. Eli tämä ei ole pelkästään niin kuin arkkitehtien iloksi tehtävää työtä tai arkeologeille löydettäväksi 100 vuoden päästä jostain software-repositorista, vaan kaikki lähtee liikkeelle siitä, että dokumentoidaan oleellisia asioita. Käytännössä niin se, mitä teidän pitää pystyä sillä teidän arkkitehtuurillanne määrittelemään, on listattu tuohon alle. Onko se yksinkertainen, suoraviivainen, saako sillä selitettyä sen, mitä sen systeemin pitäisi tehdä? Miten se on ositettu, mitkä on lokaaleja toimintoja, lokaaleja palveluja, miten, ja no, abstraktioita, mitä on missäkin, rajapinnat, ja että se ohjelma on yleisesti ottaen yhdenmukainen. Eli teillä, jos te määrittelette, että kaikki 3D-objektit ja grafiikat on klientin päässä, maailma, world map, käyttöliittymä on klientin päässä, kaikki toiminnallisuudet tapahtuu palvelimen päässä, niin te ette siinä tapauksessa varmaankaan rupea lisäämään siihen päivityksessä ominaisuuksia, että ei kun nyt itse asiassa osa näistä objekteista onkin täällä palvelimella, että tehdä sitä, tätä ja tuota muutoksia sinne ja tänne. Toisaalta siinä saattaa olla myös sellainen ongelma, mennäkseni hetkeksi vielä tuohon toteutusfilosofiaan, että jos te vaikka tallennatte kaikki objektit klientin päähän, niin mistä te pystytte tietämään, että onko ne objektit sellaisia, joita niiden pitää olla. Teillä pitää olla joku tarkastus sille, että se klientti esimerkiksi tahallaan on sössinyt tai sotkenut tai muuttanut sitä ohjelmaa. On ihan varma, missä Counter-Strikein versiossa tämä ongelma oli, mutta tämmöiset checksummin tarkastukset puuttuu yhdestä versiosta, jota joku kekseliäs kaveri päätteli, että kun hän lisää jokaisen hahmomallin pään
tekee semmoiseksi niin kuin jättiläismäiseksi niin kuin useita metrejä leveäksi. Siihen on paljon helpompi ampua kuin sellaiseen päähän, mikä on normaali kokoinen. Palveli rekisteröi ainoastaan sen, että kaveri ampui toista päähän. Se ei missään vaiheessa tajunnut katsoa, että, toisella, että tällä klientilla ne päät on 10 kertaa suurempia kuin muilla pelaajilla. Mutta tässä on kuitenkin jälleen kerran sellainen ominaisuus, joka liittyy siihen, että mitä tallennetaan lokaalisti, mitä tehdään missäkin ja mikä ominaisuustapa. Ja jos meillä on lokaalille toimijalle annettuja ominaisuuksia, niin onko ne triviaaleja vai ei? Ja täytyykö meidän esimerkiksi tarkastaa jollain syklillä, että kaikki on kunnossa? Vastaavassa, jos te Team Fortressissa tässä kakkosessa yritätte jotain vastaavaa temppua, niin tehän päädytte tuohon Steamin blacklistille tai se, mikä helvetin valvontatyökalu ilmoittaa, että te koitatte huijata ja siihen loppu sen pelaaminen. Se on nimenomaan vastaisku tai vastatoimi tällaisille toiminnoille. No joka tapauksessa arkkitehtuurityylejä on tosiaan useampia. Koska tämä on samaan aikaan käynnissä normaalin ohjelmoinnin perusteiden kanssa, paitsi jos te olette toisen vuoden opiskelija, jolloin te saatatte jo jotain näistä tunteakin, niin me ei mennä kauhean syvällisesti näihin merimalleihin sisälle, mutta käydään nyt nopeasti läpi se, että mitä näitä erilaisia on. Eli käytännössä nämä on siis abstrakteja kuvauksia siitä, miten se ohjelma on rakennettu. Monoliittinen arkkitehtuuri on se, mitä te periaatteessa teette perusohjelmointikursseilla. Kaikki on paketoituna yhteen tai muutamaan tiedostoon, semmoiseen kivaan kokonaisuuteen, joka on semmoinen yksi palikka, mitä on tietyn pisteen jälkeen, tai ylipäänsä vaikea ja tietyn pisteen jälkeen mahdotonta ylläpitää tai korjata. Eli semmoinen kaikki yhdessä palikassa malli. No kerrosarkkitehtuuri on enempi tai vähempi tämä perinteinen asiakaspalvelimalli. Eli meillä on asiakastoiminnot, jotka tapahtuu klientin päässä, palvelimen päässä tapahtuu jotain ja se on sitten toisella kerrostasolla. Klientin pitää olla yhteydessä serveriin, että se pystyy todennäköisesti tekemään jotain järkevää. Toisaalta taas, koska kyse on ohjelmistoarkkitehtuurista, niin klientilla saattaa olla myös itsenäinen kyky tehdä jotain ilman palvelinta, mutta todennäköisesti se ei ole kovin merkittävä juttu, jos palvelin on katsottu tarpeelliseksi. No tietysti tietovarastoarkkitehtuuri perustuu taas siihen, että meillä on joku tietokanta tai datarakenne, jota siirrellään paikasta toiseen tai jota me hyödynnetään tai jonka ympärille me se kokonaisuus suunnitellaan. Jos me tehdään ohjelma, mikä käyttää SAP-ympäristöä, SAP, niin silloin me varmaan joudutaan suunnittelemaan ohjelma sen ympäri, että me käytetään sen palvelurajapintoja, sen tapaa integroida asiakasapplikaatioita ja tehdään just niin kuin se malli käskee tekemään. Koska jos me ei tehdä niin kuin se malli käskee tekemään, niin meidän softa ei toimi. Ja silloin se on täysin turha softa. No, ryhmittelytyylejä. Meillä on pääohjelma, joka käynnistelee nipun aliohjelmia, jotka tekee asioita siellä, täällä, tuolla. Mahdollisesti rinnakkaisia prosesseja, muuta vastaavaa. Ne ei tietysti ota kantaa siihen, voihan näissä muissakin malleissa olla rinnanlaskentaa, mutta ryhmittelyssä meillä on joku pääohjelma, joka kutsuu aliohjelmia tai luo omia instanssejaan, tai palveluperusteinen service-oriented arkkitehtuuri, joka on siis periaatteessa tämä software-as-a-service-malli. Meidän ohjelma on verkkopalvelu, johon asiakkaat ottaa verkon yli yhteyttä ja käyttää meidän palvelimella tai palvelinverkossa tai meidän pilvessä jotain. Ne antavat oman käyttötunnuksensa sinne ja pääsevät käyttämään sitä siellä niin kuin palvelunomaisesti. No peer-to-peer-mallit, eli meillä on ainoastaan klientteja tai nodeja, jotka kommunikoivat keskenään. Verkkoliikennemalli, jossa meillä ei ole keskuspalvelinta.
todennäköisesti verkkorikollisuuden kannalta yksi maailman parhaita keksintöjä, mutta joka tapauksessa on sillä ihan oikeitakin käyttökohteita. Se on esimerkiksi hyvin tehokas järjestelmä siinä tapauksessa, jos meillä on tämmöisiä niin kuin itseohjautuvia laitteita tai tarve pystyä luomaan ad hoc verkkoja sillensä, että kaksi nodea juttelee keskenään. Teollisuusautomaation puolella todella iso juttu. Ja itse asiassa niin jollain tapaa myös näiden IoT-laitteiden ja vastaavien tämmöisten niin kuin sulautettujen järjestelmien, jotka löytää toisiaan ja keskustelee keskenään kannalta keskeinen juttu. Koska sitä tietoliikennekaistaa on paljon järkevämpi käyttää siten, että ne komponentit juttelee keskenään saadakseen asioita aikaiseksi. No viimeisenä on sitten tietysti mikropalveluarkkitehtuuri, eli meillä on virtuaalisia kontteja, jotka sisältää jonkun tietyn osapalvelun tai toiminnallisuuden. Jos me tarvitaan sitä toiminnallisuutta, me lyödään kontti käyntiin, pistetään sinne informaatio sisään. Se hoitaa hommansa, antaa tuloksen takaisin, lähettää sen sille kutsuneelle sessioniideelle tai sille toiselle kontille, joka sitä kutsui, ja lakkaa olemasta. Eli sen sijaan, että meillä olisi pelkästään ohjelma virtuaalisoitu tai pyörimässä jossain sessiokohtaisesti. Eli vähän, että meillä olisi virtuaalinen tietokone, joka laitetaan käyntiin silloin, kun me kirjaudutaan siihen, ja se lakkaa olemasta silloin, kun me lopetetaan sessio. Niin siitä pidemmälle viety malli, meillä on virtuaalisia ohjelmia tai ohjelman osia, joita käynnistetään sitä mukaan, kun niitä tarvitaan. Tämä luultavasti menee osalla ainakin sivuaineopiskelijoista kovaa ja korkealta ohite, mutta käytännössä tämä on se, mitä verkkopalveluissa nykyään tykätään tehdä. Sellainen verkkoarkkitehtuurimalli, missä meillä tosiaan on ohjelma, joka koostuu useista mikropalveluista. Ja jos asiakas tai käyttäjä ei jotain tiettyä ominaisuutta tai toiminnallisuutta käytä, niin sitä ei ole missään vaiheessa käynnistetty, sitä ominaisuutta, jolloin sekin määrä resursseja voidaan käyttää johonkin muuhun, vaikkapa toisen klientin palvelemiseen. No joka tapauksessa näistä nimenomaisista malleista kaikista löytyy kuitenkin se, että meillä on jonkinlaisia komponentteja, toiminnallisuuksia ja rajapintoja, jotka yhdistää niitä palikoita. Huolimatta siitä, mikä meidän arkkitehtuurimalli on, niin näitä kaikkia sieltä löytyy, joten periaatteessa tuo suunnittelueteneminen yleiseltä tasolta perusrakenteisiin, komponenttien sisällään pitämät ominaisuudet, komponenttien toteutus, kriittisten kohtien toimivuuden tarkastaminen prototyypeillä ja suunnitelman dokumentointi on varmastikin kaikille paikkansa pitävä asia. Tuo yksi kohta, kriittisten kohtien toimivuuden varmistaminen prototyypeillä, on itse asiassa enempi tai vähempi semmoinen make or break -kohta useimmissa ohjelmistohankkeissa. Saatatte vielä muistaa joidenkin viikkojen takaa, kun puhuttiin ohjelmistotuotannon prosessimalleista ja prototyypeistä. Siinä yhteydessä mainittiin lähinnä peleistä, mutta se, että testataan, pystytäänkö me edes teorian tasolla ratkaisemaan joku ongelma. Matemaatikoillehan kuuluisasti tämä asia riittää. Jos he pystyy osoittamaan, että joku ongelma on ratkaistavissa, niin heitä ei enää kiinnosta käytännön toteutus. Mutta ohjelmistotekniikan puolella se, että me pystytään osoittamaan, että joku ongelma on ratkaistavissa, tai pelien tapauksessa, että tämä konsepti on oikeasti hauska ja toimisi prototyypin osoittamalla tavalla, niin on se kohta, mikä varmistaa sen, että sitä ohjelmaa ylipäänsä kannattaa tehdä. Kuitenkin entuudestaan me tiedetään, että 90% ongelmista on 10% palikoita. Eli ongelmat kasautuu aina muutaman kohdan ympärille, koska se on se monimutkaisin ja haastavin komponentti saada toimimaan. Tietokantaan tallentaminen ja sieltä tiedon ottaminen, no sehän on ihan normaalia hommaa. Import, DP-connector ja new-connector ja sitten write ja read ja mitä nyt ikinä sinne laitetaankaan. Todennäköisesti en tietenkään pysty
sanomaan suoraan, että millä että joku tietty tietokanta, teknologia ja tietty ohjelmointikieli, miten se merkilleen menee, mutta pystyn suunnilleen niin kuin rivien tarkkuudella arvaamaan, mitä mihinkin komentoon tulee. Mutta sen sijaan, jos me tehdään jotain oikeasti mielenkiintoista juttua, jotain tekoälypohjaista luokittelijaa tai muuta sellaista, niin varmastikin kannattaa ensin todistaa, että se komponentti on ylipäänsä tehtävissä ennen kuin te aloitatte tekemään. Ja joka tapauksessa, koska kyseessä on suunnitteluvaihe, niin kirjoittajat, ottakaa nyt ihmeessä muistiinpanoja, koska se koko homman pointti on se, että dokumentoidaan se alustava idea, alustava rakenne ja alustava arkkitehtuuri, että semmoinen pystytään sitten toteuttamaan. Ja jos teillä on niin pieni hanke tai projekti tai niin simppeli juttu, että siihen ei mitään tämmöistä monimutkaista tarvitse tehdä, niin käytännössähän te voitte vaan todeta, että tehdään tämä niin kuin edellinen projekti tai niin kuin normaalisti tämmöiset hankkeet toteutetaan näillä työkaluilla tähän ympäristöön ja sitten ei muuta kuin kodaamaan. Tietenkin teidän pitää olla silloin sellaisessa organisaatiossa tai yhteisössä, jossa te olette ennenkin tehnyt hankkeita tai vastaavan tyylisiä juttuja. No, komponentteihin jako on sitten jotain, mikä ei itse asiassa ole täysin itsestäänselvä juttu. Tästä on itse asiassa ei pidempikin juttu tuossa myöhemmällä luennolla, sen takia ei mennä tähän nyt kauhean syvällisesti. Mutta jos te mietitte sitä, että teillä on UML-kaaviot, jotka te olette suunnitellut omin pikkukätösin piirtänyt ja värittänyt, ja sen lisäksi, ja sen jälkeen sitten teillä toisessa päässä on ohjelma, minkä pitäisi toimia, lähdekoodi. Tehän huomaatte, että siinä on massiivinen reikä, varsinkin jos teillä ei ole mitään ideaa siitä, miten te lähdette sitä asiaa toteuttamaan. Niin yksi tapa komponenttijaon tekemiseen on periaatteessa tämmöinen hyvin yksinkertainen moduuleihin jako. Eli mikä on käyttöliittymän osa, missä kohtaa on käyttöliittymä, missä on tietovarasto ja mitkä ominaisuudet toteutetaan laskennallisesti tai jollain tekoälyllä tai siten, että me ei käytännössä käyttäjältä kysytä mitään, vaan meillä on sisäinen komponentti, joka ottaa sisäisen viestin, pyytää ehkä tietokannasta jotain informaatiota, murskaa siitä tulokseen ja lähettää sen takaisin käyttäjälle. Eli jos me ei tiedetä mitään muuta, niin ainakin siten, että moduulit jaetaan käyttöliittymään pyörittäviin moduuleihin, tietovarastoja pyörittäviin moduuleihin ja laskentaa pyörittäviin moduuleihin, tai siis toimintaa pyörittäviin moduuleihin. Käyttöliittymämoduuli voidaan laittaa myös kahden järjestelmän väliin, esimerkiksi vaikka meidän systeemin ja pankin väliin, koska kyllähän sekin käyttöliittymäkomponentti on sitä vaan käyttää toinen automaatio tai toinen tietokonejärjestelmä. Mutta tällä me päästään alkuun. Ja viimeistään tässä kohtaa olisi hyvä ottaa kiinni parista osaavasta koodarista, koska tämän pidemmälle te ette pääse, jos te ette yhtään mitään siitä ymmärrä, mitä te olette tekemässä. No, arkkitehtuurille on tietysti sellaisia lisämääritteitä, että tästähän tulee sitten ihan oma kurssinsa viimeistään maisterivaiheessa, mutta arkkitehtuurista kannattaa varmastikin huomioida se, että sen vaihtaminenhan ei sitten muuten ole mahdollista. Tai on, mutta te käytännössä teette sen ohjelman kokonaan uusiksi. Joitain historiassa olevia onnistuneita tapauksia siitä, kun arkkitehtuuria on vaihdettu, toki löytyy. Esimerkiksi Netflix oli alun perin monoliittinen palvelinklusterihelvetti, joka oli suunniteltu siten, että asiakas ottaa klientilla yhteyden Netflixin palvelimeen, sieltä tulee lähteä sitten videostriimi pyörimään ja asiat toimii niin kuin ennenkin. Ja siellä oli dedikoituja maa-alueita ja serverit osasi vaihtaa jopa handoffata asiakkaita paikasta toiseen, jos joku kanadalainen koitti Euroopan lomareissulla katsella videota ja niin päin pois. Mutta todellisuus oli se, että se oli aivan jumalattoman työlästä pitää kasassa. Sen lisäksi se ei skaalautunut kunnolla. Joten tämmöinen niin kuin leijeripohjaisesta mallista, missä meillä on klientteja ja palvelimia,
piti siirtyä nimenomaan mikroarkkitehtuurimalliin. Eli meillä on laskentaresurssi pilvessä. Aina kun asiakas kirjautuu sisään, sille polkastaan pystyy käyttöliittymäkonteineri, joka kysyy, että mitä sä haluat katsoa. Ja sitten kun se valitsee jotain, niin se sieltä taustalta saumattomasti vaihtaa sulle sen videokatselukontin päälle. Ja jos sä painat pausea tai jotain muuta nappia, niin sitten se hosti, käyttöliittymäkontti herää takaisin, että hei niin, mitä sä haluat tehdäkään. Käytännössä täysin skaalautuva palvelu. Tässä oli kyse siitä, että arkkitehtuuri muutettiin onnistuneesti. No yllättäen Amazon teki täsmälleen saman tempun, että kyllä se periaatteessa onnistuu, mutta käytännössä te teette sen koko ohjelman uusiksi. Eli kun te valitsette jonkun arkkitehtuurimallin, miten komponentit tehdään, miten te meinaatte jatkokehittää sitä softaa, miten te meinaatte jaella sitä asiakkaalle, niin todennäköisesti teidän pitää jo tässä vaiheessa sitten sitoutua siihen, että minkälainen se järjestelmä tulee olemaan. Koska ihan hirvittävän montaa Netflixiä tai Amazonin verkkokauppaa te todennäköisesti ette tee elämänne aikana. Toisaalta taas harvemmalla projektilla on varaa heittää $500 miljoonaa siihen, että poistetaan pullonkaulat tuoteketjusta ja rakennetaan käytännössä koko ohjelma uusiksi sinä aikana, kun se on käytössä. Ja kyllä, olen tietoinen siitä, että tämän Piilaakson business startupit koittaa nimenomaan myydä sitä ajatusta, että mennään minimum viable productilla, joka lähinnä hätään kestää kasassa, ja sitten jos se saa asiakkaita, niin se tehdään käytännössä sen ensimmäisen parin vuoden aikana kokonaan uusiksi, se kokonaisuus. Mutta siinä yhteydessä kannattaa ajatella niin päin, että se MVP, jolla lähdetään liikkeelle, on enempi tai vähempi sofistikoitunut prototyyppi, ja sitten jos me todetaan, että sille on käyttäjiä, sille on kysyntää, joku jopa tarpeeksi tyhmä maksaakseen siitä, niin siinä vaiheessa se tehdään oikeasti. Jos ei löydy maksajaa eikä löydy käyttäjiä, niin sitten se vaan unohdetaan ja hylätään nopeasti. Sehän se koko Piilaakson idea periaatteessa on. Heitetään paskaa niin pitkään seinälle, että jotain siihen tarttuu ja sen jälkeen tehdään siitä varsinainen tuote. No joka tapauksessa tähän ohjelmiston kuvaamiseen on olemassa myös muitakin työvälineitä. Tai esimerkiksi UML-puolella tämmöinen 4+1 näkymämalli, joka enempi tai vähempi kuvaa erilaisista lähestymissuunnista tai arkkitehtuurin periaatteista sen, että miltä sen ohjelman olisi tarkoitus näyttää. Tämä tietysti menee taas aggressiivisesti kohti sitä maailmaa, missä kaikki ne UML-kaaviot piirretään, joten siinä mielessä ei kannata ehkä liikaa jäädä pohtimaan sitä, että miten tätä käytännössä kannattaa suuremmin hyödyntää. Mutta toisaalta sitten taas, jos te ylipäänsä toteutatte jotain sellaista suunnittelutyötä, mikä vastaa kaikkiin näihin 5 näkymään, niin siinä tapauksessa te todennäköisesti olette tehnyt ihan fiksun suunnitelman ja teillä ei pitäisi olla merkittäviä ongelmia sen ohjelmistokokonaisuuden kasaan saamisessa, ellei teillä tietysti asiakas vaihdu tai firma mene nurin alta tai jotain muuta vastaavaa. Käytännössä tämä ohjelmistokuvaamisen 4+1 malli on vähän samanlainen idea kuin asuntojen tai rakennusten tapauksessa sähkö, LVI-pohjapiirustukset ja nämä esimerkkikuvat ja muut vastaavat. Eli käytännössä se on tällainen tosi kiva function näköinen malli. Eli looginen näkymä, kehitysnäkymä, fyysinen näkymä, prosessinäkymä. Näillä vastataan käytännössä noihin 4 kysymykseen. Eli mitä softaosia siitä laitteesta pitäisi löytyä? Miten ne komponentit liittyy toisiinsa? Millä raudalla se järjestelmä toimii? Ja miten asioiden pitäisi tapahtua. Sen lisäksi se 5. näkymä on käyttötapaukset, eli mitä käyttäjä tekee. Luokkakaaviot ja sekvenssikaaviot ja muut on täällä loogisessa näkymässä, eli mitä softaosia siitä laitteesta löytyy. Pakettikaavio, komponenttikaavio on sitten täällä kehitysnäkymässä, se on sitten niitä oikea tai varsinaisen kehitysvaiheen juttuja,
Todennäköisesti tämä puoli on merkittävästi vähempi käytetty kuin tämä loogisen näkymän puoli, mutta kuitenkin se on olemassa. Deployment diagram, eli tämä fyysinen näkymä, on kirjaimellisesti kuvaus siitä, että tässä meillä on palvelin, tässä meillä on rajapinta, tässä meillä on tietovarasto, tässä meillä on klientti, tai tähän nämä klientit ottaa yhteyttä, tuohon kohtaan tulee palomuuri, tässä on autentikointi, niin päin pois. Eli käytännössä se näkymä, mikä on sille henkilölle, joka ottaa käyttöön sen palvelun, se tyyppi, joka asentaa sen sinne datakeskukseen, sen ohjelman tai palvelun, tai joka koittaa ymmärtää sitä, että miten tietokanta tai datapilven tai muun minkä tahansa palvelun systeemin, mihin sen pitäisi laittaa tai mistä sinne pitäisi päästä, että se yhteys toimii. Prosessinäkymä sisältää aktiviteettikaaviot, myös ajoituskaavioita, joita tosin ei ole tiettävästi kukaan koskaan missään käyttänyt, mutta ei mennä siihen sen enempää. Aktiviteettikaaviot, eli miten asioiden pitäisi tapahtua. On se sitten ohjelman sisällä tai organisaation sisällä, tai jos käyttäjä tekee jonkun toimenpiteen, niin miten se loogisesti se kokonaisuus tapahtuu. Mikä kommunikoi minkäkin kanssa, esimerkiksi se uimaratamalli ja vaikkapa sen käteisautomaatin tapauksessa, mitä toimintoja tapahtuu siitä, kun kaveri kävelee sen laitteen eteen siihen, että se saa kuitia 20 euron setelin mukaansa ja jatkaa matkaa. Ja viimeisenä käyttötapauskaaviot, eli mitä eri käyttötapauksia sillä systeemillä voisi olla. Tietysti UML2 on semmoinen typerä ominaisuus, että sehän ei teknisesti sisällä käyttöliittymäkuvauksia millään tavalla, mikä nyt näin niin kuin jälkikäteen ajateltuna on vähän hoopomainen suunnittelullinen päätös, mutta kaipa sitä ajateltiin, että se lisätään johonkin UML3, jota nyt ei sitten tullutkaan ainakaan vielä ensimmäiseen 10-15 vuoteen. Mutta joka tapauksessa tuo, että mitä sillä ohjelmalla tehdään, miten se käytännössä toimii, mitä käyttäjä näkee tai miten kaikki nämä käyttäjäryhmät sen ohjelman näkee. Eli jos te määrittelette ohjelmistolla arkkitehtuuria, niin sen filosofisen valinnan lisäksi, että minkälainen se rakenne tulee olla, niin kaikkiin näihin, jos löydätte jonkun vastauksen, niin te olette todennäköisesti jo aika pitkällä sen kanssa, että mitä siihen ohjelmaan kannattaa suunnitella. No, kuten sanottu, suunnittelumallit, design patternit kertoo useimmiten sen, että mitkä on hyviä lähestymistapoja jonkun asian toteuttamiseen. Osa näistä malleista määräytyy sen mukaan, minkälaista työkalua te käytätte, tai on ylipäänsä sellaisia best practices tapoja ratkaista ongelmia. Näistä löytyy kirjoja, näistä teille tullaan pitämään kursseja, tuutte eri ohjelmointikurssia ja projektitöissä tekemään näitä hommia, tai todennäköisesti käyttämään jotain tämän tyylistä niin paljon, että te ette itse asiassa edes tajua oppineenne pitkälti suunnittelumalleja, koska kuten sanottu, pyörää ei kannata keksiä uudelleen. Toisaalta taas nämä on hyvin tavallisia ajattelutapoja siinä mielessä, että kuten tuossa on mainittu, niin on kirjoitettu papereita siitä, että 80% ohjelmistosta voidaan vaan määritellä nippuna erilaisia design-patterneja. No kukaan, joka tietysti toimii täysillä valoilla, ei lähesty asiaa siitä kulmasta, että se vaan heittää jostain patterns-kirjasta sivun toisensa perään siihen taululle, mutta käytännössä ohjelmointi on kuitenkin taiteen laji, mutta siitä huolimatta siinä on sellaisia tiettyjä ominaisuuksia, toimintaketjuja, tapahtumia, jotka todennäköisesti on vaan parempia kuin muut. Joku oliotehdas tai singleton olio, muut vastaavat, on sellaisia suunnittelullisia lähestymistapoja, joita opetetaan sen takia, koska ne on pomminvarmoja ja tehokkaita. Sen takia te todennäköisesti jossain vaiheessa tietojen käsittelyssä ja olio-ohjelmoinnissa tuutte näitä asioita myös opettelemaan. Vastaavasti ohjelmoinnin yläpuolella ohjelmistosuunnitteluun, kokonaisarkkitehtuuriin on olemassa samanlaisia best practices lähestymistapoja. Ja vaikka tämä per mikro
palvelu tai muut vastaavat on tällaisia listoja. Toisaalta taas on olemassa myös antipatterneja. Ne on sellaisia huvittavia malleja, jotka on varoittavia esimerkkejä siitä, että mikä varmasti ei toimi. Eli jos teidän pitää jotain niin kuin tarkastuksessa tai katselmoinneissa etsiä, niin katsokaa, onko teillä niitä antipatterneja, minkä verran siinä teidän ohjelmassa. Tai jotain, mikä haisee sellaiselta, että tämä on nimenomaan eksplisiittisesti sanottu, että tällä tämä menee aina pieleen. Mutta ei se mitään, tämä on ensimmäisen vuoden kurssi. Teillä on onneksi vielä 4 vuotta aikaa opetella näitä asioita. Mutta tällaisia malleja on olemassa ja niissä normaalisti määritellään hyvin tarkasti se, että mihin se liittyy, miten se ratkaistaan. No sitten tietysti, kuten sanottu, sovelluskehys tai application frameworkki, se softa, millä te sitä ohjelmaa teette, vaikuttaa myös paljon siihen, mitä arkkitehtuuria tai ratkaisutapaa teidän kannattaa käyttää. Jos te teette Ruby on Rails-sivuston, te käytätte tiettyä mallia. Jos te teette Djangolla jotain, te käytätte jotain toista mallia. Jos te olette joku umpihullu tyyppi, joka käyttää CGI-skriptiä ja staattisia HTML-sivuja, niin no hakeutukaa hoitoon, mutta se on kanssa framework-malli. Joka tapauksessa siitä tulee osa tästä perusarkkitehtuurista, joten totta kai se siihen vaikuttaa. Ja se on sen takia tässä erikseen mainittu. Lopulta se, että minkä takia tämmöistä sitten tehdään. Jos projekti on projekti on projekti, aina tehdään jotain, se saadaan valmiiksi ja maailma pelastui ja voidaan mennä seuraavaan asiaan. No tietysti syy on se, että kun me määritellään niitä komponentteja, tehdään kokonaisuuksia, niin varsinkin isomman firman tapauksessa, jos me tehdään peräkkäin samantyylisiä hankkeita, niin hyvin äkkiä huomataan, että hei, meillähän olisi jo iso osa tästä softasta valmiina. Otetaan tuo olemassa oleva juttu, tehdään siihen vähän muutoksia ja se on meidän uusi tuote tai meidän uusi asiakasjuttu. Se ei ole vahinko, että esimerkiksi jossain pelifirmoilla, vaikkapa Supercellillä, joka on jonkunlainen Messias mobiilipelien puolella tai King Games, ruotsalainen firma, joka on tehnyt 1 000 000 erilaista Candy Crush varianttia, niin on hyvin samantyylisiäkin pelejä, koska ne on keksineet sen, että he voivat tehdä pieniä lisäyksiä, vähän uudelleen käyttöä, ehkä vähän piristetään niitä palikoita, muutetaan jotain käyttöliittymästä, tehdään uusia featureja. Joissain tapauksissa voidaan laittaa ihan samat palikat kiinni. Ihan samalla tavalla se laskee niitä, että onko tietyt asiat rivissä 5 kappaletta, jossa Candy Crushissa ajelet menemään. Niin kun, oli se sitten jäätelötikkuja tai karkkeja tai nalleja tai mitä tahansa nauloja se sinne riviin laitatkaan. Tai vastaavasti jossain Boom Beachissa ja noissa muissa Supercellin peleissä on varmasti samoja komponentteja siellä sisällä käytetty. Ainakin käyttöliittymän yleisessä logiikassa, jos ei muualla. No joka tapauksessa sillä, että määritellään näitä komponentteja, pyritään tietysti siihen, että me voidaan uudelleen käyttää sitä osaa kokonaisuutta. Meillä on ydin ja sen ytimen päälle voidaan tehdä aina asiakas- tai projektikohtaisia muutoksia. Räätälöidä, tailoroida, tailoring on englanninkielinen termi. Sellaisia kokonaisuuksia, jotka sopii uudelle asiakkaalle tai asiakasryhmälle tai uuteen teemaan tai muuhun vastaavaan liittyen. Siinä ei ole mitään rikollista, se ei ole laiskuutta. Se saattaa jopa olla paras ja tehokkain tapa parantaa sen kokonaisohjelmiston laatua. Kun me voidaan ottaa sellaisia osia, joita me on aikaisemmin käytetty ja me tiedetään, että se varmasti toimii. Se on luotettava. Ja ainoastaan laitetaan uusi nahka tai vähän muutetaan nappien paikkaa, tehdään siitä sille asiakasryhmälle sopiva ohjelma. Ja arkkitehtuurimalleilla pyritään nimenomaan tähän, samoin tällä komponenttien määrittelyllä ja muotoilulla. Ja se, kun muutetaan businessmalliksi, niin se on tuoterunkoarkkitehtuuria, product line arkkitehtuuri. Eli käytännössä
jos meillä on vaikkapa auto, niin voitte olla ihan varma, että Volkswagen, kun aloittaa tekemään uutta autoa, tai Fordi, tai mikä tahansa muu firma, niin ne ei aloita siitä, että ne hakee varastosta 4 pyörää ja putki, metalliputkeja ja rupeaa miettimään, että mitähän me tästä tehtäisiin. Vaan ne ottaa jonkun valmiin pohjamallin ja rupeaa miettimään, että minkälainen uusi tuote me tästä saataisiin rakennettua. Rellu käytti yhtä moottorityyppiä 50-luvulta 2000-luvulle. Volvo taisi tehdä kutakuinkin samalla tavalla. General Motorsilla oli käytössään semmoinen pohjarunkoratkaisu, joka 45 vuotta oli pohja kaikille heidän henkilö- ja pakettiautoilleen. Softa-bisneksessä pyritään vähän samanlaiseen ajattelutapaan. Eli me tehdään ydin, minimum viable product, joka itsessään voi olla jo softa. Jos ei se ole, niin se on vaan ydinkore sille tuotteelle. Ja siihen tuotteen ytimen päälle tai lisäksi rakennetaan sitten se tämänkertaiselle asiakkaalle menevä setti, tai tähän tuotteeseen tulevat ominaisuudet, tai tämän mallin erikoisuudet. Ja se ydin itsessään pysyy muuttumattomana tai muuttuu hyvin vähän. Se on käytännössä tuoterunkoarkkitehtuuria. Pyritään siihen, että tehdään uudelleen käyttöä. Ja nimenomaan sillä systematiikalla, että meillä on ydinpalvelut aina samat, ja siihen sitten päälle lisätään nippuominaisuuksia sen mukaan, mistä asiakas maksaa, tai mitä nimenomaan siihen tuotteeseen halutaan laittaa sisään. Hyvänä esimerkkinä tästä vaikka nyt jo edesmenneen Telltale Gamesin seikkailupelit, enempi tai vähempi. Nämä on kaikki aika pitkälti samanlaisia mekaanisesti. Sisältö muuttuu, teema muuttuu, vähän se mitä siinä tehdään, sekin vähän muuttuu pelien välillä. Mutta ensimmäisestä Sam & Maxista niiden viimeiseksi jääneeseen peliin, jota mä en enää edes muista, onko se Walking Dead Season 3 tai jotain, ne pelit nyt ei loppujen lopuksi aivan järjettömästi ole muuttunut. Se, että ne ajoi itsensä konkurssiin, ei tarkoita sitä, että tämä idea ei toimi, vaan se, että he ei osanneet tehdä bisnestä. Mutta joka tapauksessa tuoterunkoarkkitehtuurissa kyse on siitä, että heillä on joku tietty moottori tai kokonaisuus, jonka päälle tehdään uusia tuotteita. Tai aktivoidaan ominaisuuksia sen mukaan, mikä on hyödyllistä. MVP:ssä, minimum viable product -mallissa, tehdään yksi runko, jota laajennetaan niin pitkään, kun asiakkaat on siitä valmiita maksamaan. No niin, no miksi sitten ylipäänsä tällä kurssilla puhutaan arkkitehtuurista, tuoterungoista tai näistä muista asioista? No tietysti ensimmäinen ja oikea vastaus on se, että koska se kuuluu kurssin sisältöön, kyllä näin se tekee. Ja se on periaatteessa yksi asia, mikä on hyvin keskeinen juttu ymmärtää ohjelmistotuotannosta. Mutta samoin kuin joskus tuossa pari luentoa sitten puhuttiin ydinvoimaloista ja lentokenttien rakentamisesta, niin tässä on jälleen kerran esimerkkikuva siitä, miten nämä ihan perusasiat ohjelmistoalalta ei välttämättä ole hanskassa kaikilla toimijoilla tai tahoilla, oli ne miten isoja tai mahtavia tahansa. Kuvassa on Boeingin uusi MAX-sarjaa oleva matkustajakone. Niitä tilattiin muutamia tuhansia kappaleita ja ehdittiinkin noin 50 valmistamaan ennen kuin paljastui, että ohjelmistossa olevan vian takia niillä koneilla oli tapana tehdä pakkolasku tai tippua tonttiin siksi, koska niissä oli automatiikkaa, joka yksinkertaisesti toimi väärin. No, tämä tietysti johti siihen, että nämä laitettiin lentokieltoon ja Boeingilla itse asiassa meni merkittävä määrä rahaa, resursseja ja käytännössä maine alalta näitä vikoja korjatessaan. He oli rakentaneet lentokoneen, joka pystyy todistettavasti lentämään, mutta jonka ohjelmistossa oli vika, joka aiheutti sen, että se kone tippui maahan. Tietyn häiriötilanteen sattuessa, mikä on lentoalalle vieläpä hyvin tavallinen häiriötila, se tekoäly, automatiikka totesi, että, tai alkoi luulemaan, että
me ollaan vaarassa tippua, noustaa liian jyrkässä kulmassa, joten kone kääntää keulan alas ja koittaa lisätä omaa nopeuttaa, ettei se sakkaa. Ihan hyvä idea, paitsi jos on nousukiidossa ja alle kilometrin korkeudessa, jolloin katastrofi on valmis. Minkälainen ihmispilotti, minkälainen interventio, ne ei olisi kumpaakaan näitä onnettomuutta pystynyt estämään. Pelottavaahan tässä asiassa oli se, että nämä lentäjät, jotka tätä konetta lensi, ei oikeastaan tienneet, että tällainen automatiikka tai automaatiojärjestelmä on edes olemassa, minkä on tarkoituksena auttaa heitä. Vielä pelottavampaa oli se, että Boeing ei itse asiassa tiennyt, että tällainen järjestelmä on olemassa, tai tiesi, että kyseinen järjestelmä on olemassa, mutta eivät tienneet, että tämä nimenomainen versio on jossain olemassa. Ongelmana tuli siinä, että tämä koko ongelma tai ominaisuus oli rakennettu laitteeseen siten, että se on yksi pääominaisuuksia, normaaleja oletusominaisuuksia, ydinkirjastossa olevia juttuja, joka periytyy kaikkiin koneisiin, mutta jossain vaiheessa markkinointimiehet oli kuitenkin päättäneet, että ei kun tehdään tästäkin monimutkaisempi tai täys- ja yksinkertaistetumpi versio, jotta me näitä niin sanottuja karvalakkimalleja tästä koneesta voidaan myydä vähän halvemmalla. Ja se parempi, älykkäämpi versio on sitten maksullinen lisäominaisuus. No, tämähän ei tietenkään periytynyt kaikille asti tämä tieto. Ja sen tuloksena meillä oli koneita, joista valmistaja ei oikein tiennyt, mitä se kone osaa tehdä, mitä se konfiguraatio pystyy tekemään. Lentäjien koulutusmateriaalissa ei ollut oikein täyttä selvyyttä siitä, että mitä tämä nimenomainen softa osaa tehdä, tai vähintäänkin siinä oli virheitä. Ja lopputuloksena oli tosiaan kaksi lento-onnettomuutta, jonka takia useita satoja ihmisiä kuoli. Vain siksi, koska yrityksellä ei ollut täydellistä tai hyvää käsitystä edes siitä, mitä se heidän tuoterunkonsa osaa ja ei osaa tehdä, mikä konfiguraatio on millekin asiakkaalle myyty ja mitä se arkkitehtuuri ylipäänsä sisältää. Eli jos meillä on huvittavia ja hauskoja esimerkkejä, kuten esimerkiksi se, että kasvatetaan klientin päässä säilytetyn 3D-hahmon päätä, että sitä on helpompi ampua, niin kuin tässä Counter-Strike-häkissä, joka rikko tämän tuotteen toiminta, tai oli ehkä hienoisesti toimintaa vastaan oleva juttu, arkkitehtuurista ja toimintatavasta johtuva häksi, niin vastapainona, kun me ruvetaan tekemään monimutkaisempia järjestelmiä, kuten tämä Boeingin kone tässä, niin epäselvyydet sen kanssa, että mitä testataan, miten voidaan testata, mitä asioita tässä nimenomaisessa laitteessa edes on, että me voidaan testata ja tarkastaa, että ne toimii oikein, on jo hyvin tärkeä asia. Ja sen takia asia, johon pitää kiinnittää huomiota ja joka on pahimmassa tapauksessa, kuten tässä yhteydessä, maksoi ihmishenkiä. No, tässä tapauksessa kuvaan astuu sellainen termi kuin tuotteenhallinta. Eli käytännössä tuotteenhallinta on sitten se vaihe, kun meillä on jo niitä palikoita. Meillä on komponentteja, meillä on optioita, me voidaan räätälöidä asioita, me voidaan rakentaa juttuja. Ja siinä vaiheessa meidän pitää päättää, että mikä on se konfiguraatio, tai mitkä komponentit muodostaa tietyn järjestelmäversion. No, se on helppo sanoa, että järjestelmäversio 1.0 on ne komponentit, jotka sattuu ajan hetkellä X olemaan uusimmat. Mutta entäs jos siellä uusimmissa on ihan hirveätä roinaa? Tai meillä on tilanne, missä meidän edellisestä vakaasta bildistä on kulunut jo useampi kuukausi ja meidän pitäisi julkaista jotain. Että laitetaanko me uusimmat palikat vai laitetaanko me ne viimeisimmät vakaat palikat? Tai jos meillä on räätälöintitilanne, asiakasoptioita, niin mitä mihinkin optiopakettiin kuuluu? Mitä, tai jos meillä on erilaisia alustoja, jos meillä on tabletteja, meillä on iOS-puhelimia, meillä on Android-puhelimia, meillä on jotain muita laitteita, niin mitkä komponenttien versiot on mitäkin, mitä käytetään. Ja tämä konfiguraation hallinta on nimenomaan tätä
mistä tässä puhutaan. Eli mitkä on jäänyt, eli tehdään päätöksiä hallintaan siitä, mikä on baseline-taso, mikä on se perustaso, josta jatketaan kehittämistä, mikä on minkäkin konfiguraation se oikea setti. Jos me koitetaan ajaa vaikkapa Linux-softaa Windows-käyttöjärjestelmässä, niin me hyvin nopeasti huomataan, että tästä ei tullut yhtään mitään, joten meidän pitää tietysti vaihtaa tai korjata se buildi. Mutta sitten taas, jos meillä on tarpeeksi iso ja monimutkainen hanke, niin me ollaan tilanteessa, missä tästäkin tulee ongelma. Meillä on ihmisiä tekemässä eri paikoissa työtä, varsinkin jos meillä on haarautuneita kehitysversioita, vähän bränsätty sinne tänne, yksi on kokeellinen malli, yksi on jatkokehitysmalli, niin päin pois. Niin, mitä me sitten käytetään, milloin ne yhdistetään toisiinsa ja millä edellytyksillä ne yhdistetään toisiinsa. Eli tällaisista asioista puhutaan tässä yhteydessä. No, tuotteen hallinta on siis käytännössä sitä, että komponenttien kohdalla mikä versio on käytössä, mikä identifioidaan ne komponentit, jotka on tuotantomalleja, mitkä on testattu kunnolla, mitkä konfiguraatiot toimii, mitkä kokonaisuudet on kunnossa, mikä on vaikkapa julkaisuversio 1.00 se versio, jota nyt käytetään, tai mitkä moduuliversiot, minkä päivän versiot meillä on käytössä. Jos me tehdään jatkuvaa julkaisua, niin silloinhan meillä aina tällä hetkellä käytössä oleva versio on viimeisin, mutta siitä huolimatta se ei välttämättä poista sitä ongelmaa, että jos meillä on samanaikaista muutosten tekemistä tai testataan kahta eri lähestymistapaa, niin kumpaa niistä käytetään. Ja kuka päättää siitä, mikä on lopullinen versio, mikä esimerkiksi mikä versio hyväksymistestataan, mikä laitetaan asiakkaan nähtäväksi. Normaalisti aloittavilla pelifirmoilla on sellainen ongelma, että ne menee messuille hakemaan rahoitusta, ne vaan nappaa uusimman builin mukaansa, menee messuille, laittaa läppärin kiinni tykkiin ja mitään ei tapahdu, koska ei ajateltu asiaa loppuun asti. Se toimii kehittäjän omassa läppärissä, mutta kun se koitetaan renderoida isolle ruudulle tai laittaa menemään johonkin vieraaseen rautaan, niin kaikki menee ihan päin helvettiä, joten olisiko ehkä kannattanut tuotteen hallinnalla tehdä joku stable demo, jota ei muuteta tai joka edes testataan kunnolla. Tämä on niin kuin startupin hengessä. Jos te taas julkaisette jonkun version nettiin tai mobiilimarkkinoille, niin teidän varmaankin kannattaa pitää siitä nimenomaisesta versiosta snapshotti tallessa, että te tiedätte ja pystytte aina vertaamaan nimenomaan siihen versioon, ei samankaltaiseen tai vaan vähän näprättyyn ja hiplattuun versioon, vaan just siihen samaan, mikä lähti asiakkaalle. Nämähän nyt tietysti ei ole asioita, joita teille pitäisi täällä selittää yliopistotasolla, mutta uskon, luottakaa minun siinä, että nämä on niin kuin asioita, jotka on ongelmia ihan oikeille ja isoille firmoille. Sen takia ne palkkaa ihmisiä, joiden hommana on vain ainoastaan vahtia ja huolehtia siitä, että nämä asiat tulee kuntoon. Ja dokumentaatiot ja versiot ja muut on oikein tuotteen kannalta hallinnoituja. No, tietysti tuotteen hallinta on siis kokonaisuus. Komponentin eri versioiden hallintaa, konfiguraatioiden eri versioiden hallintaa ja niiden yhdistelmiä siten, että meillä on aina julkaistavissa oleva tuote, tai me voidaan mennä historiassa backlogissa taaksepäin ja selvittää, mikä versio on lähetetty millekin asiakkaalle ja mitä versiota kukakin käyttää. Jos me taas puhutaan ihan versiohallinnasta, niin se on enempi tai vähempi työkalu tai järjestelmä, mikä sitten koskee taas sitä, että jos me päivitetään tai tehdään komponentteja yhtä aikaa, niin tämä versio komponentista on 0.1, seuraava on 0.2, seuraava on 0.3, okei, no se meni pieleen, se ruksitaan yli ja sitten meillä on 0.2b, 0.3, 0.3a ja niin päin pois. Ja meillä on joku työkalu, backlogi tai järjestelmä, millä me nähdään historiallisesti,
että mitkä on ollut kuolleita oksia, mitkä on ollut pieleen menneitä päivityksiä jatkuvan julkaisun mallissa, continuous delivery, continuous integration puolella, mitkä on niitä versioita, jotka on hylätty tai jouduttu perumaan tai lakkauttamaan tai jotain muuta vastaavaa. Eli käytännössä versionhallinta tehdään tavallisesti työvälineillä. Siihen on integraatiot kehitystyövälineisiin, myös sitä kautta testauksen työvälineisiin. Ja tiettyihin versioihin on aina tietyt testitapaukset. Ja jos me vaihdetaan vaikkapa niin kuin sitä mukaan, kun versio päivittyy, niin testitapauksiakin joudutaan kehittämään. Mutta käytännössä joka tapauksessa versionhallinta on niin kuin moduulien lähdekoodin versioon keskittyvää työtä. Eli mikä on viimeisin malli, mikä on hylätty malli, millä työkalulla se on tehty, miten se on testattu, millä ohjelmistolla se on kasattu, onko se hyväksymistestattu, onko se käyttäjätestattu, onko se suorituskyky testattu vai onko se joku päivässä kasaan heitetty väliversio, hotfix, joka korjaa sen ongelman, että isot Ö-kirjaimet tulostuu hymynaamoina käyttöliittymään. No, joka tapauksessa tämän kuvan te olette nähneet ennenkin, eli versionhallinta on siis tämä työkalu täällä. Kehittäjät voivat huolehtia siitä, että he työskentelevät samaa päämäärää kohti, tai eivät peru toistensa tekemiä muutoksia, tai eivät käytä aikaa saman ongelman korjaamiseen uudestaan ja uudestaan. Jos me taas puhutaan tuotteen hallinnasta, niin silloin me puhutaan enempi tai vähempi siitä, että mikä näistä versioista seuraavaksi otetaan käyttöön ja mitkä moduulit tulee vaikka tuohon Build 5, joka lähtee sitten käyttäjälle ja tuotantoon. Lopuksi tietysti versiopuu, tämä on asia, mikä teille tullaan käsittelemään myös ohjelmointikursseilla, eli periaatteessa versiopuu on sitten ne kaikki eri versiot moduuleille, julkaistavalle versiolle, mistä löytyy konfiguraatiot ja mikä on mikäkin versio. Näissä nyt ei tietysti mitään suuria salaisuuksia ole. Tiedätte itsekin, että päänumero muuttuu, on isompi muutos, uusia piirteitä, virheiden korjauksia, sisäisiä muutoksia. Nämähän ei tietenkään tule mistään muusta kuin teidän omasta mielikuvituksestanne. Se voi olla myös juokseva numero 0001 ja siitä ylöspäin. Aina kun tulee uusi päivä bildi, niin numero kasvaa yhdellä. Mutta noin niin kuin yleisellä tasolla se logiikka menee suunnilleen noin, jos puhutaan eri versioista. Sitten tietysti voi olla myös tilanteita, että se haarautuu. Meillä on 1.06 on uusia ominaisuuksia, mutta versio 2.0 on tehty 1.04 ja 2.0 on kivempi uusi käyttöliittymä, se on värikkäämpi ja paljon hauskempi, mutta 1.06 on uusia toiminnallisuuksia. Niin siinä vaiheessa, kun näitä palikoita ruvetaan merkkiämään yhteen, niin tehdäänkö 2.1 siitä niin kummasta versiosta vai molempia yhdistäen, mitä moduuleja, mitä komponentteja käytetään. Mutta tämäkin on taas sitten enempi olio-ohjelmointiin liittyvä juttu. No tietysti kaikella tällä on se tarkoitus, että kun me puhuin lentokoneesta, mikä tippuu taivaalta silloin, kun jotain pikkuasioita tapahtuu, niin se tuotteen hallinta ja versiohallinta ratkaisee siis näihin kysymyksiin. Mihin muutokset vaikuttaa, mitä on asiakkaalle lähetetty, mikä on tällä hetkellä tuotannossa oleva malli. Mitkä komponentit on keskenään yhteensopivia, mitä konfiguraatioita on kokeiltu, voidaanko sanoa, että joku asia toimii varmasti. Ja jos me joudutaan rakentamaan se koko setti uudelleen tai replikoimaan vaikka johonkin toiseen paikkaan, niin mitä työkaluja, mitä versioita voidaan käyttää. Tai jos meidän pitää palata 4 vuotta vanhaan versioon, niin mitä versionumeroita esimerkiksi vaikka Android Studiosta silloin käytettiin, mille Androidin tolle mallinumerolle se oli tehty, eikä pelkästään, että onko se nyt Nougatille vai Cupcakeille vai
mille anterolle se on tehty, vaan mille sisäiselle developer-numerolle se on olemassa. No, joka tapauksessa jatkuva integrointi muuttaa näitä asioita hieman. Testaus on jatkuvasti automatisoitua. Tavoitteena on myös se, että meillä ei ole keskenään kilpailevia branchejä, vaan meillä on yksi pääversio, joka on aina kaikkien asiakkaiden saatavilla. Se versio, mikä latautuu tähän teidän puhelimeen väkisin silloin, kun te käynnistätte apin. Tai vähintään, että ei ole kuin korkeintaan muutama tuettu versio. Ja ylipäänsä se tarkoittaa sitä, että ei ole näitä Boeingin tyylisiä ongelmia, että on myyty konfiguraatioita, jotka ei toimikaan. Jos se uusi versio ei toimi, sitten se vaan tiputetaan pois. Paska idea, palautetaan edellinen versio ja sitten te saatte uuden päivityksen kännykkäänne, mutta se päivitys on itse asiassa vaan päivitys, mikä vetää töpselin seinästä siltä aikaisemmin tulleelta paketilta. Tehän te ette sitä näe mistään tai tiedä, mutta niin se vaan menee. Joka tapauksessa tarkoittaa sitä, että tämmöisiä konfiguraatio-ongelmia on vähemmän. Mutta jos te teette esimerkiksi vaikka teollisuussoftaa tai jotain pitkän ylläpidon järjestelmiä, tietoenaattor esimerkiksi on yksi semmoinen, vai onko se nyt tällä hetkellä se nimi tieto, vai enaattor, vai mikä ikinä onkaan, se vaihtaa nimeä aika usein. Mutta joka tapauksessa niin se firma esimerkiksi joutuu huolehtimaan siitä, että mikä konfiguraatio on myyty millekin asiakkaalle. Ja jos jostain Javasta löytyy taas massiivinen haavoittuvuus, niin heidän pitää tietysti testata se kaikille myydyille asiakaskonfiguraatioille siinä tapauksessa, että he eivät joudu kuseen siitä, että se heidän softansa vuotaa asiakastietoja. Toisaalta taas, jos te teette jatkuvaa integrointia, continuous integrationia tai jatkuvaa deploymenttia, niin silloin te voitte vaan testata, että okei, meidän tämä uusi versio korjaa tämän ongelman tai ei välitä mitään. Mutta se toisaalta tarkoittaa myös sitä, että te pakotatte kaikille asiakkaille aina saman tai pääosin saman version. Se ei toimi kaikissa liiketoimintamalleissa eikä kaikilla softa-arkkitehtuureilla, joten tätä lähestymistapaa ei myöskään voi silloin aina käyttää. No, käsitteitä me on tänään käyty useita läpi, tuotteenhallintaa, versiohallintaa, software product line -ajattelua, minimum viable productia, ohjelmistoarkkitehtuuria, erilaisia suunnittelumalleja, life cycle managementtina, no se on käytännössä sitä, kun puhutaan koko elinkaaresta, eli kehdosta hautaan ajattelutapa. Silloin kun puhutaan siitä, että meillä on joku arkkitehtuuri ja me huomioidaan arkkitehtuurin suunnittelussa jo se, että miten me halutaan sitä tuotetta jaella asiakkaille tai miten me halutaan ottaa siihen uusia asiakkaita tai myydä sitä softaa. Massaräätälöidäänkö me sitä vai pakotetaanko me kaikki käyttämään samaa versiota. Eli siis, tällä luennolla puhuttiin siis ohjelmistosuunnittelusta, arkkitehtuuri suunnittelusta, mitä erilaiset arkkitehtuurit on, vähän sovelluskehyksistä, miten me voidaan esimerkiksi uudelleen käyttää komponentteja, kun meillä on tiettyjä tuoteperheitä, tuotelinjoja, niin tietenkin meillä on myös tarkoituksena varmaankin myydä samantyylisiä tuotteita useammalle asiakkaalle, eli miten me voidaan hallita sitten tilannetta, varsinkin jos asiakkaat ostaa hieman erilaisia ominaisuuksia tai haluaa hieman erilaisia laitteita. Tietysti tuotteenhallinnasta ylipäänsä, komponentit, konfiguraatiot, toimintatavat, versiohallinnat, muut tällaiset, mitkä liittyy sitten tähän päivittäiseen ohjelman toimittamiseen, jakeluun ja rakentamiseen. Mutta se siitä. Eli tämä homma on taas tällä viikolla logoa vaille valmis. Eli jälleen kerran kiitos mielenkiinnosta. Käykää katsomassa se lisätehtäväprojekti, jos se on jotain, mikä teitä kiinnostaa. Jos haluatte opintopisteen siitä tai suorituksen, niin toki jos teillä on opinto-oikeus,
LUTilla, ette siis toisin sanoen ole avoimen yliopiston opiskelija tai muuta, pystytte saamaan FITEC-ICT-kursseista opintopisteitä, niin siinä tapauksessa voitte käydä kuittaamassa tämän kurssin viikkotehtäväpisteet, ja mikäli teette kurssin loppuun, niin saatte siitä suoritusmerkinnän muutenkin. Mutta lisätietoja tästä saatte Karilta, olkaa häneen yhteydessä, jos homma teitä kiinnostaa. Muussa tapauksessa käykää tarkastamassa tämän viikon viikkotehtävät. Ne on silloin, kun te tämän videon näette, jo saatavilla kurssin verkkosivuilta. Muistakaa tarkastaa projektin deadline. Ja tosiaan tentti tulee olemaan tänä vuonna taas, kuten viime vuonnakin, sellainen, että se on saatavilla koko joulukuun ja tammikuun tenttiviikkojen välisen ajan, joten te saatte itse päättää, teettekö te sen ennen joulua vai vasta uuden vuoden jälkeen tammikuun tenttiviikolla. Mutta näillä puheilla työn iloa ja tapaamme ensi viikolla. Moi moi!